Tänäänkin olemme Pietarin seurassa Raamatun lehdillä Genesaretilta ihmisten kalastajaksi evankeliumi Pietarin silmin. Ja tämä Pietarin tarina on niin suuri ja laaja, että nyt ollaan jo luvussa Raamattu-opetus numerossa 26 ja loppua ei näy vieläkään. Vähän aikaa. Eli sitä turnauskestävyyttä, mutta toivottavasti sulla on valtava jano Jumalan sanan puoleen. Ja tänään otsikko on seurakunnan 4 peruspilaria. Itse asiassa kun tätä sitten valmistelin siinä, niin tämä otsikko, sitä oikeastaan pitäisi vähän pidentää. Seurakunnan perusta ja 4 peruspilaria. Puhun myös siitä, minkä varassa ne pilarit on. Ja tässä kuvassa nyt on pilareita. Ne ei varsinaisesti ole seurakunnan tiloista, vaan ne on tuolta Beit Sheanista, Israelista, Galileasta. Kuka muistaa käyneensä Beit Sheanissa? Juu, ainakin joku. Ja siellä on rauniot, ja se taisi olla se, mikäs lentokonetyyppi Boeing 747 muistisääntö. Meidän oppaamme sanoi, että vuonna 747 maanjäristys tuhosi tämän Beit Sheanin, eli Skyttopoliksen, mikä se toiselta nimeltään on. Tämä kaupunki oli yksi Dekapoliin kaupungeista, eli 10 kaupungin ryhmä, jos Raamatussakin puhutaan. Se on aika lailla Genesaretilta etelään päin siinä Israelin puolella. No sitten luetaan apostolien teosta tämä esillä oleva teksti luvusta 2. Luen sen ensi alkuun jo kokonaan ja sitten palailen näihin kohtiin. Pietari vastasi, kääntykää. Ja ottakoon kukin teistä kasteen Jeesuksen Kristuksen nimeen syntienne anteeksi saamiseksi, niin te saatte Pyhän Hengen lahjan. Sillä teille tämä lupaus kuuluu ja teidän lapsillenne ja kaikille, jotka ovat kaukana, ketkä ikinä Herra meidän Jumalamme kutsuu. Monilla muillakin sanoilla hän todisti vakuuttavasti ja hän kehotti heitä sanoen, antakaa pelastaa itsenne tästä kierrosta sukupolvesta. Ne, jotka ottivat Pietarin sanat vastaan, kastettiin, ja uskovien joukkoon tuli sinä päivänä lisää noin 3000 henkeä. He pysyivät apostolien opetuksessa, keskinäisessä yhteydessä, leivän murtamisessa ja rukouksissa. Jokaisen valtasi pelko, ja monta ihmettä ja tunnustekoa tapahtui apostolien kautta. Kaikki uskovat olivat yhdessä ja pitivät kaikkea yhteisenä. He myivät omaisuutensa ja tavaransa, ja rahoista jaettiin kaikille sen mukaan kuin kukin tarvitsi. Joka päivä he tulivat yksimielisesti koolle temppelialueelle, ja he mursivat kodeissa leipää ja nauttivat ruokansa riemullisin ja vilpittömin sydämin. He ylistivät Jumalaa ja olivat koko kansan suosiossa, ja Herra lisäsi heidän yhteyteensä joka päivä niitä, jotka pelastuivat. Aamen. Tosi kysymyksessä. Sitä kohti. Yksi pastoriystäväni jokunen vuosikymmen sitten tähän Raamatun kohtaan viitaten sanoi, että onkohan meillä ajat niin kuin aika lailla muuttuneet, koska Pietari piti 1 saarnan ja 3000 kastettiin. Nyt saa pitää 3000 saarnaa ja hyvä, jos 1 kastetaan. Ja se on tämmöistä pastorihuumoria, mutta on siinä puolet totta. Me kaivataan uskoon tulemisia ja opetuslapseksi lähteviä. Kiitos Jeesus, saimme äsken kuulla yhdestä. Niin, huomasin ehkä joku teistä, kun aloin lukea, että osa tästä tekstistäni oli esillä jo viime kerralla. Palaan siis hieman taaksepäin. Ja syy on se, että kaikki, mitä tapahtui Pietarin helluntai-saarnan jälkeen ja sen vaikutuksesta, liittyy toisiinsa. Siksi ennen kuin puhun 4 peruspilarista, ne löytyvät sieltä jakeesta 42, niin on puhuttava perustuksista pilarin alla. Eli kaikki, mikä sekin löytyy tästä tekstistä, uskosta ja kasteesta. Ja sitten rakennus tehdään tämän perustan päälle. Tätä jakeen 38 ilmaisua ottaa kaste syntienne anteeksi saamiseksi. Mä muuten sanon tässä kohtaa, että mä puhun tänään aika lailla teologiaa.
Tiedän, että meillä on hyvin erilaisia teologisia näkemyksiä kasteesta ja leivänmurrosta eli ehtoollisesta. Ja tämä puhe todennäköisesti loukkaa jotakuta, mutta mä kehotan vaan tulla sanaa. Mäkin tahdon parhaani mukaan niin tehdä ja muuttaa näkemystäni, jos mä näin, että tarvii. Mutta tätä sanontaa syntienne anteeksi saamiseksi on perusteltu, tai sillä on perusteltu kasteen sakramenttiluonnetta ja sen myötä vauvakastetta. Tämä näkemys on ongelmallinen, koska se näyttää nakertavan tai suoraan sanoen turhentavan kaikkea muuta sitä, mitä Uusi testamentti opettaa kristillisestä vesikasteesta. Mä palaan tähän tai käsittelen tätä nyt jonkin verran. Siinä ollaan Jardenit-nimisellä paikalla Jordanilla siellä Israelissa. Jeesukseen sitoutuminen on valinta, tietoinen valinta. Tietoisesti tahdoit kääntyä omilta teiltäsi ja tahdot kääntyä, jollet sitä on vielä tehnyt, Jumalan teille. Ja olla siitä eteenpäin kuuliainen sille tarkoitukselle, minkä Jumala sinulle antaa. Tämmöistä ei tehdä toisten puolesta, se tehdään omasta vakaumuksesta. Ja myös Jeesus otti tästä syystä kasteen Johannekselta. Ei hänellä ollut tarvetta saada syntejä anteeksi, ei ollut mitään, eikä mitään muutakaan. Hän otti sen vastaan merkiksi sitoutumisestaan saamalleen kutsulle. Kaste on vastaus, ihmisen vastaus Jumalan kutsuun, sen ottaminen. Kaste kuvaa tällaisia asioita. Ja Uudessa testamentissa ei ole sanaa kaste ollenkaan tässä merkityksessä. Kaste voisi olla aamukaste ruoholla tai jotain, tai moottoripyörällä, kun on oikein viileä ilma ja hengitys huurustaa visiirin sitten, niin se on vähän niin kuin vastaava asia. Lämpötilaero tekee sen. Siellä on sana baptizo, suomeksi upotus, ei sanaa kaste. Upotus hetkeksi veden alle kuvaa ja julistaa, päätän omasta vakaumuksestani olla tästä eteenpäin kuollut synnille, maailmalle, itselleni ja viholliselle. Kaikille muille paitsi Jumalalle. Ja nousen ylös, ihan pieni hetki vaan siellä, ja sitten nousen ylös elääkseni ainoastaan Jeesuksen herraudessa ja Jumalalle. Tämmöisiä ei tehdä toisten puolesta, se valitaan itse. Ja näin täällä myös Pietari jatkaa, että niin te saatte Pyhän Hengen lahjan. Pyhä Henki ilmestyy aina paikalle siellä, missä tämä valinta tehdään. Hän iloitsee siitä valtavasti. Hän tulee paikalle, kun ilmenee kuuliaisuutta Jumalan tarkoituksella. Saamme Pyhän Hengen sinetin sisimpäämme, kun hylkäämme väärät asiat ja valitsemme Jeesuksen. Ja joskus ihan Pyhän Hengen kasteenkin siinä hetkessä, siis vesikasteenkin yhteydessä jopa. Pyhä Henki vahvisti Jeesuksen oman valinnan. Muistamme, mitä tapahtui. Pyhä Henki ilmestyi paikalle, iloitsi valtavasti. Isän poika valitsi isän tarkoituksen ja hän tulee paikalle. Ja siitä eteenpäin ne teot ovat isän, mitä hän teki kaikkia ihmeitä, niin Pyhä Henki hänessä väreili ja oli valtava voima ja viisaus. Se on myös meidän osa, se on sinun osa. Mutta tämä portti on ahdas. Siellä on taustalla, Israelin kävijät saattaa tietää, jotka on autuuksien vuorella käyneet Galileassa, niin siellä Genesartin rannalla, niin tämä on autuuksien vuoren kirkko. Ja 41. Ne, jotka ottivat Pietarin sanat vastaan, kastettiin, ja uskovien joukkoon tuli sinä päivänä lisää noin 3000 henkeä. Samaa asiaa tässä nyt edelleen pyöritän. Eli vesikaste yhdessä uskon kanssa on perusta niiden pilarien alla. Ne liittyvät yhteen, niin kuin kolikon kaksi puolta. Hebrealaiskirja 6 kuvaa kastetta opin alkeina, eli älä ohita sitä. Menet siitä läpi, mihin Raamattu sanoo. Ja kuvaa sitä hebrealaiskirjassa kirjoittaja perusasiana, jonka varaan seurakunta rakentuu. Siellä on sitten monta muuta asiaa. Pietarin helluntain saarnaa kuunnelleet sitoutuivat kuulemaansa, eli sanomaan Jeesuksesta Israelin Messiaana, ja ottivat tämän vakaumuksensa merkiksi kasteen, eli sitoutuivat kuulemaansa sanomaan
ja sen päähenkilöön Jeesukseen, hänen herrauteensa. No sitten mennään vaikeisiin asioihin. On vähän outoa, tai sanotaanko suoraan paljonkin todella outoa, että vesikasteesta on tehty asian ydin. Siis sakramentti, armonväline, pelastusasia, irrotettu se muusta. Se on kirkolliskehityksen tulos, se ei ole Uuden testamentin opetus. 300-luvulla kristinusko laillistettiin Roomassa, ja se tarkoitti, että seurakunnan ja kirkon jäsenyyteen ei enää edellytetty omakohtaista Jeesuksen vastaanottamista ja henkilökohtaista uskoa. Korvikkeeksi tuli sakramentti-oppi, kaste pelastaa, kirkko pelastaa. Se on turmellut todella paljon Jumalan valtakunnan työtä, 1700 vuotta tämä oppi. Kaste ei saa aikaan pelastusta. Se ei ole pelastuksen syy, se on pelastuksen seuraus. Kun me luimme täältä, uskoon tulon seuraus. Kaste otetaan siis aina oman uskon vakaumuksen pohjalta, valitaan henkilökohtaisesti. Ja mä itsekin opin sen asian jokunen vuosikymmen sitten, hyvin pitkällisenkin kriisin seurauksena, mutta ennen sitä sanon, että niin tässä kuvassa ollaan Samariassa. Tuo paikka on Naabotin viinitarha, jonka Ahab varasti Naabotilta, tai oikeastaan Isabel huijasi ja murhasi, niin se on Samariassa. Mä tulen kohta tähän Samariaan, mutta selitin tuon kuvan jo nyt. Mutta vuonna 1989 olin toiminut pastorina jonkin aikaa, muutaman vuoden. Jouduin kriisiin. Tämä on nyt mun puheeni kohta oma todistus. Ja olin luvannut eräälle ulkomaalaiselle puhujalle, olin keskustellut hänen kanssaan tosi tiukasti kasteesta ja itse ajattelin sillä tavalla niin kuin Suomen isossa kirkossa ajatellaan, herätyspiireissä siellä tietenkin. Mutta sitten hän haastoi mua ja sanoi, että lupaa mulle, että otat selvää tästä asiasta. Mä sanoin, että mä lupaan. Ja kun mä olin pastori, niin mä jouduin semmoisen oman tunnon kipuun, että mun täytyy tietää, mikä on totta, koska mä opetan toisia. Mä en saanut rauhaa siitä asiasta. Ja aloin lukea kirjallisuutta, baptistisen kasteen teologiaa ja sitten luterilaisteologiaa, eli vauvakasteversiota. Mä luin kumpaakin kaiken, mitä käsiini sain. Ja mun mielestä tämä on ihan oikeassa, niin on tämäkin. En ymmärtänyt enää yhtään mitään. En päästä ihan pyörällä. Ja silloin sitten mä tein semmoisen asian, että mä päätin, että tällä päivämäärällä, joulukuussa 1989, minä päätän Jeesuksen nimessä hylätä kaiken, mutta kukaan ihminen ikinä on sanonut mulle kasteesta tai opettanut tai mitä mä oon lukenut. Mä hylkään sen kaiken nyt Jeesuksen nimessä. Seuraavaksi mä en tee mitään muuta kuin otan Raamatun ja alan rukoilla. Myöhemmin käsitin, että kaiken maailman opillisuuden henget sekoittaa ihmisiä. Suoraan sanoen siis, ei tämä ole kuvakieltä, vaan tämä on konkretiaa, henget. No, sitten mä rukoilin 3 kuukautta. Rukouskävelyjä myöhään illalla keskellä yötä, pitkin kaupungin katuja. Rukoilin ja kysyin Jumalalta, miten tämä on? Anna mulle vastaus. No mä sain vastauksen eräänä yönä rukouskävelyllä. Koin, että Jumala esitti mulle kysymyksen. Niin kysyi multa, että mä huomaan tässä kohtaa, että mä olen luterilaisen papin poika. Että mulla oli pitkä matka niin kuin uuteen vakaumukseen. No, Jumala niin kuin kysyi multa, että onko kaste Jumalan vai ihmisen teko? No mä kunnon luterilaisen taustan omaavana, että Jumalan tietenkin. Oli hetken hiljaisuus. Tuli uusi kysymys, onko? Jumalan teko oli risti. Kaste on ihmisen vastaus siihen. Aha, tätä mä oon siis miettinyt 3 kuukautta. Kiitos, Pyhä Henki. Kiitos, Jeesus. Totta kai se muutos, mitä kaste kuvaa, on Pyhän Hengen voimassa tapahtuvaa. Mutta tässä puhutaan siitä, mitä minun pitäisi tehdä. Mitä meidän pitäisi tehdä? Ottakaa kaste, Pietari vastasi. Hyvin yksinkertaista. Sen jälkeen tämä asia on mulle äärettömän selvä.
Mä oon ihmetellyt, minkä takia maailma on niin sekaisin ja kristikunta niin sekaisin tämmöistä asiasta. En mä moiti ketään, mä olin itsekin ihan sekaisin. No kuitenkin tämä oli mun omakohtainen todistus. Mä menin sitten kasteelle, toiseen seurakuntaan kuin missä itse olin pastorina, julkiseen tilaisuuteen, koska mä päätin, että tätä minä tulen opettamaan kaikille. Ei mitään salamenoja, vaan julkisesti tunnustaudun. Aamen. Se oli tosi mahtava. Tiedättekö, mitä tapahtui? Mä sain niin voimallisen, valtavan pyhän hengen kosketuksen ja kasteen. Mä olin monta tuntia aivan hurmoksissa. Tuntui, että mä kävelen ilmassa. Se oli erikoinen päivä kyllä, täytyy sanoa. Päivä päivien joukossa. No se opetti. Jumala opetti. Vauvalle suoritetut toimet ovat siunauksia, vaikka vettä käytettäisiin. Uuden testamentin käsite kristillisestä kasteesta on aivan eri asia. Ja vedellä ei ole merkitystä, mutta Jumalan sanalla on merkitystä. Ja että vauvan puolesta rukoillaan. Ja että lausutaan Herran siunaus hänen ylitseen, sillä on paljon merkitystä, jos on hyvä asia. Jeesuskin siunasi lapsia, mekin siunaamme lapsia. Ja rukoilemme hänen puolestaan, että hän ottaa vastaan Jeesuksen ja sitten myös kasteen. Sitoutuu Jeesukseen aikanaan, kun hän sen ymmärtää. Ne, jotka ottivat hänen sanansa vastaan, kastettiin. Näin täällä sanotaan. Apostolien tekojen 8. luvussa tulee esille Filippus. Filippus kastoi etiopialaisen hoviherran ja kun tämä pyysi, tässä on vettä, mikä estää? Ei mikään estä, jos sä uskot. Joissakin Raamatun käännöksissä valitettavasti on jätetty pois yksi lause siitä luvusta 8, ja se oli se Filippoksen kommentti, jos uskot koko sydämestäsi, se tapahtukoon. Se on Raamattu kansalle versiossa täällä kyllä, ja se pitää olla siellä. Eli usko ja kaste. Ja sitten Filippos meni Samariaan, sen takia minulla on kuva Samariasta. Ja se tapahtui tässä näin muuten. Filippos meni Samarian kaupunkiin. Samarian pääkaupungissa hallitsi aikanaan Ahab, pahamaineinen ja Iisabel vaimonsa vielä pahamaineisempi. Niin siellä se oli se pääkaupunki, joka oli hyvin tuskallinen ja okkultistien hallitsema silloin Ahabin Iisabelin aikana. Ja Herran Jahven profeetat oli surmattu tai paossa, piilossa. Niin siihen kaupunkiin tuli herätys. Se oli tässä, jollei tuolla pellolla, niin siinä vieressä kuitenkin. Siinä se Ahabin palatsi oli. Ja siellä tuli suuri herätys ja Filippos kastoi kaikki uskoon tulleet miehet ja naiset. Amen. Onko tämä sinusta monimutkaista? Minusta ei. No niin, tässä sitten. Myös tällä ilmaisulla, mikä tekstistä löytyy, teille tämä lupaus kuuluu ja teidän lapsillenne. Sillä ilmaisulla on myös perusteltu vauvakastetta. Se on virhetulkinta. Sen koko tekstin tai lauseen, ilmaisun oikea käännös ja idea on tuleville sukupolville kaukaisessa tulevaisuudessa tämä lupaus on annettu. Siinä ei mitään tekemistä iällä tässä ilmaisussa. Ja se on myös joissakin erikielisissä Raamatun käännöksissä on nimenomaan tämä sanamuoto, tuleville sukupolville. No sitten tällainenkin. Tämä on nyt vähän poleeminen tämä mun puhe. Ehkä me kestämme sen toivottavasti. Minua on valistettu sillä tavalla, että kirkko on perinyt apostoleilta tavan kastaa lapsia. Tämä löytyy jostakin muinaisista Raamatun ulkopuolisista lähteistä. Perustuu perheiden kastamiseen. Perhekunnat kastettiin. Olen aivan satavarma siitä, että perhekunnissa kastettiin ne, jotka evankeliumin ymmärsivät. Vain ne, ei vauvoja. Ikuisuus paljastaa, olenko mä kuitenkin väärässä, mutta näin uskon, kunnes toisin todistetaan. Ne, jotka kykeni ymmärtämään ja ottamaan Jeesuksen vastaan. Sen tiedän kuitenkin ja muinaisista kirjoituksista, että ensimmäinen dokumentoitu maininta sylivauvan kasteesta on noin vuodelta 200. Eli se on jo kirkollistumis kautta luopumuskehityksen tulosta hiljalleen. Matteus 28, 19, 20. Jeesus sanoi lähetyskäskyssä, menkää siis ja tehkää kaikista kansoista minun opetuslapsiani. Kastakaa heidät Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen ja opettakaa heitä pitämään kaikki, mitä minä olen käskenyt teidän pitää. 3 selkeää askelta. Saarnaa ihmisiä opetuslapsiksi. Näin Pietari teki. Tehkää ensin opetuslapsia.
Sitten kun tämä on tapahtunut, kastakaa heidät. Sitten kun se on tapahtunut, opettakaa heitä. Yksinkertaista. Näin alkuseurakunta toimi, näin Pietari toimi ja muut hänen jälkeensä. No sitten, apostolien teot 2.42, olemme tulossa sitten siihen 4 pilariin. Voidaan ajatella, että se on niin kuin 4-jalkainen jakkara. Tuossa on meidän kesäkuun lopussa tänä vuonna motoristikirkosta kuva. Siinä oli kaikki istu tuoleilla. Jokainen täällä istuu 4-jalkaisella tuolella. Onko jollain 3-jalkainen? 2? Ei. Me laitamme tuoliin 4 jalkaa, koska silloin se pysyy pystyssä. Tämä on nyt pientä kielikuva kikkailua tässä, mutta kuitenkin ymmärrämme. Nämä 4 asiaa tarvitaan niin, että se rakennus pysyy pystyssä, minkä tulee pysyä. Ja sen tähden tämän 4-kohtaisen listan sisältöä on syytä tarkastella. Apostolien opetus, keskinäinen yhteys, leivän murtaminen, rukoukset. Siinä on peruspylväät seurakunnan menestykselliselle toiminnalle. Tietenkään tässä ei ole aivan kaikki, mitä voi tarvita sitten niin määritellä, kaikkia yksityiskohtia tarkennusta. Uusi testamentti on sitä puolillaan. Mutta niin, ensin apostolien opetus. Joku taiteilija on arvellut, että tuolta saattoi näyttää, kun Jeesus ja opetuslapset olivat siellä Genesartin rannalla. Ehkä oli, siihen suuntaan ainakin. No, mitä oli apostolien opetus? Sitä, mitä Jeesus oli käskenyt heidän pitää. Kuinkas muuten? Siitä he puhuivat. Sitä, mitä Jeesus oli puhunut, mitä hän oli opettanut, mistä varoittanut, muun muassa fariseusten ja saddukeusten apatuksesta, eli ulkokohtaisesta uskonnollisuudesta, lihassa vesitetystä Jumalan sanasta. Ja kaikki, mitä Jeesus oli käskenyt heidän pitää, löytyy Uudesta testamentista. Poimin esille pari pointtia. Jeesus puhui paljon itsestään. Kuka hän on? Tuossa kiviristissä on muutamia muitakin asioita, mutta Johannes on tallentanut evankeliumiinsa 7 keskeistä kohtaa. Nekin löytyy tuolta, kyllä ne on enkuksi siellä. Mutta Johannes on tallentanut, minä olen elämän leipä. Silloin sinä et tarvitse enää maailman hapantuneita kaivoja, etkä homehtuneita leipiä. Ne ei ravitse, ne ei vie ikuiseen elämään, eikä ne tuo yltäkylläisyyttä, mutta Jeesus tekee tämän. Minä olen maailman valo. Pimeässä oleva ihminen kompastuu eikä edes näe, mihin kompastui, kun on pimeää. Ja maailma kompuroi, surullista. Ja maailma tarvitsee ja saa evankeliumia Jeesuksesta kuulla, kun me pidämme evankeliumin asiaa esillä. Minä olen lampaiden ovi. Jumalan valtakuntaan ei tulla mistä tahansa, vaan sinne tullaan ahtaasta portista nimeltä Jeesus Kristus. Jeesus varoitti todella tiukasti. Moni luulee sinä päivänä, että Herra, avaa meille. Ja sitten hän sanoi, että mä en tunne teitä, ketä te oikein olette. Ette tulleet mun luokseni. Te menitte jostakin aidan yli jonnekin uskonnollisiin juttuihin. Ketä te olette edes? Se on rankka pettymys, jos näin tapahtuu. Minä olen hyvä paimen. Amen. Voiko joku sanoa, että Jeesus on ollut hyvä sun elämäsi aikana? Voitko sanoa? Aika monta kättä. Kiitos Jeesus. Sitä hän on. Ja hän tulee olemaan jatkossakin, koska hän on uskollinen. Ja loppuun saakka hän kantaa, minä olen ylösnousemus ja elämä. Jeesus maistoi kuolemaa meidän tähtemme Golgatan ristillä. Jumalani, Jumalani, miksi minut hylkäsit? Elohi, Elohi, lema sabachthani. Hän maistoi kuolemaa meidän puolestamme. Kuolema, siis eroa Jumalasta. Kuolema ei voinut pitää häntä, koska hänellä ei ollut syntejä. Hän nousi ylös ja elää ikuisesti. Hän kulki tämän kuoleman meidän puolestamme, jotka uskomme. Kun sinusta aika jättää, sä et koe eroa Jumalasta, vaan sä koet muutoksen. Uskosi muuttuu näkemiseksi välittömästi. Ja siinä ei tule mitään kauhuja. Siinä tulee ihanuutta. Jeesus on vastassa. Et maista kuolemaa. Et ole enää ollenkaan kuoleman alla. Elämässä etkä kuolemassa. Jeesus on ylösnousemus ja elämä. Ja hän on viinipuu ja me olemme oksat. On syytä pysyä kiinni hänessä, eli peruspylväissä. Ja näissä riittää oppimista ja riittää ymmärtämistä. Apostolin opetus oli julistusta Jeesuksesta.
kuka hän oli ja on, mitä se merkitsee sinulle ja minulle, jokaiselle meistä, mihin hän kutsuu meitä. Viittasin jo Filippokseen. Filippos meni Samarian kaupunkiin ja saarnasi kansalle Kristusta. Amen. Kiitos Jeesus. No, mitäs siitä seurasi? Uskoon tulemisia. Hän ei mennyt heille pitää jonkun Vanhan testamentin luennon pelkästään, vaikka sekin on arvokasta ja elävää sanaa, mutta hän saarnasi heille Kristusta. Se saarna synnytti uskoa, syttyi iso herätys. Ja sitten hän kastoi heidät, eli he sitoutuivat kuulemaansa. Ja palaan tähän Filippoksen kertomukseen kyllä myöhemmin tässä sarjassa tämän alkavan syksyn aikana, koska se liittyy Pietariin olennaisesti, myös hänkin meni paikalle sitten. Ja sitten Paavali, apostolien teossa 9.20. Heti hän, eli Paavali, alkoi saarnata synagogissa Jeesusta julistaen, että hän on Jumalan poika. Apostolien opetus, apostolien julistus oli julistusta Jeesuksesta. Kuka hän on ja mitä se merkitsee? No toinen pointti apostolien opetukseen. Hän puhui paljon taivasten valtakunnasta. Ja seurakunta pysyi siinä opetuksessa, jonka apostolit olivat kuulleet Jeesuksesta ja varmasti julistivat paljon taivasten valtakunnasta. Roomalaisille 10.17 Paavali. Usko tulee siis kuulemisesta, mutta kuuleminen Kristuksen sanan kautta. Ja tähän voimme lisätä, ketkä olemme uskoon tulleet, että usko myös rakentuu ja vahvistuu Kristuksen sanan kautta. Siksi me kuuntelemme raamattutunteja, kuten nyt, ja osallistumme uskovien yhteyteen. Me opimme aina lisää siitä, kuka Jeesus on, mitä hän sanoi, opetti ja teki, ja se hyvin vahvistaa ja kasvaa meissä tämä usko ja sen tuoma elämä. Varmasti apostolien opetuksissa oli vertauksia liittyen taivasten valtakuntaan ja Isään Jumalaan. Monia. Tuhlaajapoikakertomus julistaa Isän rakkautta. Julistaa myös kaitaa tietä, nöyrtymistä, kaikkea sitä. Jumalan valtakunta on kuin peltoon kätketty aarre. Kannattaa panna kaikki pois, jos nämä tulee vastakkain toisiaan. Että joko Jeesuksen kuningaskunta, se aarre, tai sitten kaikki maailman rikkaudet antaa mennä. Ne happanee joka tapauksessa. Mä menetän ne joka tapauksessa. Tätä en voi menettää koskaan, mitä Jeesus mulle antaa. Se on aarre. Se on vaan peltoon kätketty. Pitää vähän kaivaa, etsiä, rukoilla, hakea, lukea Raamattua ja kirjoja ja netistä hakee hyviä. Tai miten vaan. Tulee olla aktiivinen. Taivasten valtakunta on kuin sinapin siemen. Se on nyt heikko. Olemme alta vastaajia. Meitä vainotaan maailmalla paljon. Eniten kuin ikinä maailman historiassa kristittyjä tänään vainotaan. Se kasvaa. Tämä kuningaskunta kasvaa valtavaksi puuksi. Me ollaan voittajan puolella ja voittajia, niin kuin se lentäjän poika on vähän lentäjä itsekin. Kyllä me ollaan. Taivasten valtakunta kuin hapate, joka hapattaa lopulta kaiken. Sen tähden Kristuksen ruumiin tulee olla levittäytynyt kaikkialle, missä on ihmisiä. Evankeliumi kuuluu joka paikkaan. Se on kuin kallis helmi tai nuotta, joka kokoaa kaikenlaisia kaloja, mutta huomaa, vain osa valitaan. Ne, jotka ottaa sanan vastaan, sitoutuu, valitaan. No, he kertoivat varmasti myös kokemuksia Jeesuksen kanssa elämisestä, mitä Jeesus teki. Teologiaa, eli oppia Jumalasta, ei ole ainoastaan se, mitä Jeesus puhui, vaan myös se, mitä hän teki ja miten hän eli. Se on oppia Jumalasta, se on teologiaa. Ja siitä voimme oppia, se ravitsee, rikastuttaa meidän elämäämme. Jeesus jopa sanoi niin, että Johannes 14.11, jos ette muuten usko, uskokaa edes tekojen tähden. Nähkää Isän teot näissä, mitä tässä nyt tapahtuu. Isän valtakuntaa ilmensivät monet kokemukset, joihin Pietarikin oli henkilökohtaisesti osallinen. Hän oli se porukan hurja pää ja vähän puoli hullukin jossain kohtaa, anteeksi vaan, pannaan nyt sitaatteihin tämä. Mutta kuitenkin hän oli nähnyt myrskyn tyynnyttämiset. Hän oli itsekin kävellyt vetten päällä, niin kuin täällä legendaarinen Igor Aisakovski, niin kuin se menee, Aivasovski.
senat sakaisin. On maalannut siellä Pietari kävelee kohti Jeesusta. Huomaa, hän käveli veden päällä mennäkseen Jeesuksen luo. Sitten vasta vähän ajan päästä hän rupesi pelkäämään ja pulikoimaan siellä. Mutta Pietari oli mukana. Ja monta muuta. Riivaajien ulosajamisia he kokivat ja näkivät tämän aivan vierestä. Parantamisia, aivan kaikkia näitä. Kyllä mä luulen, että tämä on ehkä ollut Pietarille mieleenpainuvimpia asioita, hyvässä sekä pahassa. Mutta sellainen on Isän valtakunta. Se on tällainen, sitä he julistivat. Ja se valtakunta on tulossa tänne pian, ollaan valmiita. Jeesus palaa pian ja tuo nämän todellisuuden tänne. Rauhan, hyvyyden, kaiken sen mikä on totta, jo nyt Jeesuksen siellä kirkkaudessa ja ihanuudessa Isän luona. He pysyivät keskinäisessä yhteydessä. Mitä se tarkoitti? Niin olennaista siitä ilmenee myöhemmin samassa jaejaksossa, eli 44-45. Katsotaanpas, mitä siellä on. Kaikki uskovat olivat yhdessä ja pitivät kaikkea yhteisenä. He myivät omaisuutensa ja tavaransa, ja rahoista jaettiin kaikille sen mukaan, kuin kukin tarvitsi. Huomaa, tämä ei ole yleinen käsky kaikille uskovaisille aina. Tämä oli tilanteesta nouseva Pyhän Hengen valtavan rakkauden ilmentymä heissä. Miksi Pyhä Henki neuvoi näin tekemään juuri silloin? Koska muutaman kuukauden tai vuoden päästä tulee valtava vaino, joudutte kaikkialle, te menetätte kaiken. Antakaa se ajoissa pois, niin Pyhä Henki neuvoi heitä sillä tavalla. Ja se oli todella tarpeeseen siinä alkuseurakunnassa, että heille kaikille jaettiin. Joskus historian aikana on ihan vastaavia asioita tapahtunut. Pyhä Henki neuvoo, että nyt menemään ne. Ja sitten sille ilmenee myöhemmin vasta joku syy. Mutta niin oli tässäkin. Se oli aivan tietty tarkoitus siinä. Ja saamme omistaa asuntojamme, autojamme, rohkenenko sanoa, että moottoripyöränkin mahdollisesti ja jotain tuommoisia, ilman että ainoa vaihtoehto on olla omistamatta mitään. No näin nyt ei voida ainakaan tästä kohtaa päätellä eikä muustakaan. Jumala antaa meille kaikkea hyvää nautittavaksemme hänen kädestään, hänen armostaan. Mutta niin, he olivat yhdessä, se oli yksi osa tästä. He viettivät siis aikaa yhdessä, he olivat ystäviä. Tällä on merkitystä. Tämä on minusta ihan alleviivattava asia. He tunsivat toisensa, auttoivat toisiaan, olivat ystäviä. Olivat fyysisesti yhdessä, kokoontuivat. Malli nousee, näin uskon, suoraan Jeesuksen toiminnasta opetuslasten kanssa. Hän käytti, rohkenen sanoa, että vähintään yhtä paljon tai enemmän aikaa 12 miehen kanssa kuin kansanjoukkojen kanssa. Sieltä nousee tämä malli. He olivat yhdessä. Totta kai kun väkeä oli paljon, niin piti olla jakautunut kotiseurakuntia, näinhän se olikin. Ja muunlaisiinkin ryhmiin ehkä. Ja tässähän myöhemmin sanotaankin, että he mursivat kodeissa leipää. Ei sinne kaikki 3000 mahtunut, eikä ainakaan sitten, kun 5000 rupesi olemaan myöhemmin väkiä. Mutta siinä oli jotain hienoa, jotain alkuperäistä, konkreettista, elämänläheistä. Mahtavaa. Ja he pitivät huolta toisistaan hyvin käytännöllisesti. Siitä jo äsken kuvailin, että mitä se tarkoitti. Kaikki ahneus, itsekkyys ja muu sellainen itselle vetäminen, se oli poissa. Miksi? Pyhä Henki muutti heille mielen. He muutti niin, että aikaisemmin oli kauhean autuasta ottaa, mutta nyt onkin autuampaa antaa kuin ottaa. Jumala muutti heidän sydämensä. Maailma haalii itselleen ja luulee, että se on tärkeä asia. Voi että. Se menee kuitenkin. Se menetetään joka tapauksessa. Maailman tapa on se, koska maailma ei ymmärrä eikä ajattele, että on ikuisuus, on vain tämä puoli, kaikki pitää saada täällä. Kyllä se on tosi surkuteltavaa ajattelu. Kumpa evankeliumi löytäisi yhä uusia sydämiä niin, että tulee konkretia tässäkin asiassa, mikä on oikeasti totta. Ei tarvitse kerätä. Jumala huolehtii meistä ja mekin huolehdimme vastuullisesti asioistamme ja välillä toistenkin, kun voimme. Tyhjin käsin täältä kuitenkin sitten lähdetään niin kuin tultiinkin. Ja heillä oli Pyhän Hengen yhteys. Aito yhteys on mahdollista vain Pyhässä Hengessä. Se ei ole mahdollista kristillisen, uskonnollisen tradition, kulttuurin, perinteen tai muiden tasolla.
Sielullinen yhteys on mahdollinen sielläkin ja sitähän paljon tapahtuu. Ei sekään ole vahingollista välttämättä, mutta silloin se on vahingollista, kun se korvaa hengellisen yhteyden. Ja hengen yhteys on se, mitä me tavoittelemme. No rajallisestihan tämäkin aina on, että kyllä Jumalan kanssa on valitettavasti ollut aika riitaista 2000 vuotta. Sen taidon me osaamme ihan, mutta paholaisenkaan tarvitse meitä neuvoa, jos nyt vähän karkeita puhutaan tässä. Mutta se on ihmisen luontaisesta lihan turmeluksesta nouseva, se herkästi, se vanha liha herää kuolleista. Siinä kohtaa joutuu uskomaan kuolleiden ylösnousemukseen. Vanha lihan mieli herää kyllä aika herkästi ja tarvitsee kovin paljon raaputtaa. Mutta Herra olkoon ja onkin armollinen meille, ettei tarvi. Ei se ole kohtalomme. Voimme palvella Herraa ehjällä sydämellä. No tässä on 2 kuvaa ja molemmissa kuvissa on hyvä ystäväni Israelin opas. Joku saattaa hänet siinä tunnistaakin. Niin, ja kohta selitän, mitä tässä tapahtuu. Mutta sitä ennen sanon, että alkuseurakunta koostui ensin vain juutalaisista käytännössä. Sitten tuli hiljalleen pakanoita, mutta siihen meni aikaa. Ja sitten se tasapaino alkoi muuttua, että pakanoita alkoi olla enemmän ja lopussa niitä oli sitten jo enemmistö. Ei Jerusalemissa näillä alueilla, mutta muualla. Mutta näistä juutalaisista käännynnäisistä tai kääntyneistä uskovista osa piti tiukasti kiinni Mooseksen laista. Tämä mieshän tässä on juutalainen. En tiedä, en mä muuta nyt hänestä sana, mutta aivan loistokaveri ja loistava opas. Ja kristityt alkoivat sitten uskoon tulleet siinä ajan mittaan, vuosien ja ehkä kymmenienkin kuluessa niin kuin kokoontua viikon ensimmäisenä päivänä aamulla varhain, eli sunnuntai-aamuna, ennen töihin menoa, ylistämään Jesuaa. Ja siitä alkoi muodostua sunnuntai-kokous, että sunnuntaista tuli pyhä. Mutta enimmäkseen he pitivät nimenomaan sapatin. Olivat hyviä juutalaisia. Ei siinä ole mitään moitittavaa. Kyse on vain siitä, että me pelastumme emme lain kautta, vaan täysin uskosta Jeesukseen Jumalan armon tähden. Mutta voivat silti pitää nämä hyvät periaatteet ja käytännötkin. Ei siinä ole mitään. Mäkin arvostan sapatinpitoa. Lauantaina nimenomaan. Emme ole siinä lain alla, mutta laki on edelleen pyhä, vanhurskas ja hyvä. Ja lepopäivä kerran viikossa on ihmiselle siunaus. 10 käskyä tarkoittaa 10 siunausta ihmiskunnalle. Se on käyttöjärjestelmä, jota seuraamalla jo tulee valtavat siunaukset ihmisille. Ja evankeliumin kautta tulee sitten pelastus ihmisille. No, varhaiskirkko joutui tässä riitoihin. Jotkut noudattivat tiukasti juutalaisuutta, jotkut sitten kristillistä vapautta ja kaikki päivät on yhtä hyviä. Ja siitä tuli niin semmoinen jakautuma, että vasta vuonna 325 Nikean kirkolliskokouksessa keisari Konstantinus määräämällä määräsi vain sunnuntai. Ja kaikki säikeet juutalaisuuteen haluttiin katkaista. Ja juutalaisia pidettiin halveksittavina siinä vaiheessa. Jo ennenkin 1300-lukua oli tällaisia ääniä, ikävä sanoa, mutta näin oli. Ja siitä sitten on tullut tämä sunnuntai. Mä edelleen itsekin olen sitä mieltä, että kaikki päivät on yhtä hyviä. Voimme pitää periaatteessa Jumalan palveluksen vaikka torstaina. Mutta kun käytännössä se ei ole oikein hyvä järjestely, se on ehkä viisasta nyt pitää sunnuntaina yhteiskunnallisen rakenteen tähden. Myös lauantai on ihan hyvä. Kyllä jotkut seurakunnat näin tekee, ilman muuta. No toinen asia, ruuat erottivat uskovia. Jotkut söivät vain kasviksia, toiset söivät lihaakin. Jännitteitä tuli, ja varsinkin tuli jännitteitä, koska sitten jotkut kristityt olivat köyhiä sattuneesta syystä, ollaanko me nykyäänkin joskus, niin he ostivat halvempaa lihaa, joka oli epäjumalille uhrattu aikaisemmin pakana menoissa. Mutta se oli halvempaa torilla, ja sitten sitä piti ostaa, kun se on halvempaa. Ja sitten siitä tuli sanomista. Ei käy. No Paavalin mielestä se käy, mutta vaeltakaa rakkaudessa. Ottakaa huomioon toisten heikko omatunto. Tällainen linjaus Paavalilta sitä aikanaan tuli. Vaeltakaa rakkaudessa. Ja sitten taas tämä vaikea juttu, kaste,
se jakaa. Ei jakanut vielä silloin kyllä, mutta alkoi sitten jakaa ja on jakanut. Kuinka ja kauan? Ei tarvisi, vaikka mä kehotan tosi vakavasti seuraamaan sanaa ja puhtaasti yksin sanaa. Mutta koska mikään kaste ei pelasta, vaikka nimitämme kasteen sitä, mitä vauvoille tehdään, vaikka ei se olekaan, se ei pelasta. Myöskään uskovien kaste ei pelasta, vaan Jeesus pelastaa. Uskon kautta me pelastumme. Sen tähden minä tunnustan täydellä sydämellä uskon veljeksi sisareksi jokaisen, joka on uskossa Jeesukseen, enkä kysele näitä asioita, mutta opetan näitä kyllä reippaasti. No sitten, he pysyivät leivän murtamisessa. Tullaan toiseen todella mielenkiintoiseen asiaan. Sanoin, että tänään olen vähän teologinen ja niin olen kyllä. Kuva on ehtoollishetkestä Jerusalemissa puutarhahaudalla vuonna 2010. Ehtoollinen on muistoateria, joka oli varsinkin niillä 11 Jeesuksen 12 opetuslapsesta tuoreessa muistissa. Miten Jeesus mursi heidän kanssa leipää ja mitä hän sanoi. Ja muutama viikko oli vaan viimeisestä ateriasta, jossa Jeesus käski jatkaa tätä käytäntöä, että muistaisitte aina asian ytimen. He olivat 3 vuotta, ehkä puoli päälle, jo syöneet yhdessä paljon, Jeesus ja opetuslapset. Alkuseurakunnassakin ehtoollinen oli aina aterian yhteydessä sen loppuosassa. Erotettiin tietty leipä, pala ja malja Jeesuksen muistamiselle. Tämä jae 46 sanoo täällä, että joka päivä he tulivat yksimielisesti koolle temppelialueelle ja he mursivat kodeissa leipää ja nauttivat ruokansa riemullisin ja vilpittömin sydämin. Kasteen lisäksi ehtoollisen idea on kristikunnassa mielestäni aika lailla sekoitettu, hämärtynyt ja monimuotoinen ja vaikea. Siitäkin on tehty sakramentti, armon väline siis. Ajattelu, joka on Uudelle testamentille täysin vieras. Ydinasiat siis nämä on ulkoistettu ulkonaisiksi suorituksiksi ilman välttämätöntä uskon yhteyttä Jumalaan. Tämä on ongelma. Tämä on saanut paljon sekaannusta aikaan. Olen kuullut myös erilaisesta nelijalkaisesta jakkarasta opetettavan ansiokkaasti, paitsi että huomautan. Nimittäin kuulin kunnianarvoisan Raamatun opettajan tässä viime vuosina opettavan, että 4 tärkeää asiaa: rukous, Raamattu, seurakunta ja ehtoollinen. Ajattelu perustuu sakramenttiajatteluun, jossa ehtoollisessa annetaan synnit anteeksi. Ei siihen tarvitse osallistua saadaksesi synnit anteeksi. Syntien anteeksi saamista varten Jumalalla on ihan toinen tie. Se on syntien tunnustaminen ja usko Jeesukseen. Ei siihen tarvita mitään syömistä. Se on voimassa non-stop 24/7. Ei ole sakramentti. Mitä Raamattu siitä sitten sanoo, niin se on toinen asia. Ehtoollinen voi tietenkin muistuttaa meitä tärkeimmistä asioista, siinä mielessä erittäin hyvä, ja siinä on monta muuta ulottuvuutta, mutta katsotaan, mitä Raamattu sanoo. Jeesus sanoi näin viimeisellä aterialla: tehkää tämä minun muistokseni. Paavali sanoi saaneensa Herralta sen, minkä myös korinttilaisille sanoi, ja hän sanoi, että tehkää tämä minun muistokseni. Mikä on siis olennaisin pointti ehtoollisessa? Muistaminen. Palautat aina mieleesi sen, mihin syntiesi anteeksi saaminen perustuu. Se ei välitä mitään, eikä sen kuulu välittää mitään. Usko tulee suoraan sydämeen, uskon kautta tulee anteeksianto ja Jumalan läsnäolo. Ehtoollinen muistoateria, totta kai siihen liittyy näkökulmia, ikuisuusnäkökulma, yhteyden näkökulma ja tämmöisiä mahtavia asioita. Mutta ydinasia on, että muista, miksi sinä olet pelastettu, kenestä on kysymys Jeesuksesta. Ikinä älä tätä unohda, sen takia toistakaa tämä. Konkreettisella teolla se palautuu mieleenne paremmin. He pysyivät rukouksissa. Viimeinen näistä 4 pilarista
No vielä palaan ehkä tuohon ihan himppasen tähän ehtoollisasiaan, nimittäin koska näin on. Se on Jeesuksen muistoateria. Sen tähden Paavalin varoituksetkin tulee todella ottaa tosissaan. Eli ei pidä osallistua pyhään, eli muista aterioista erotettuun ateriaan. Jeesusta julistavaan ateriaan kelvottomasti. Syntisellä, siis tunnustamattomilla synneillä. Kaunaa katkeruutta sydämessä. Paavali sanoi tosi suorasukaisesti. Se, minkä piti olla siunauksen hetki, kääntyy toisinpäin. Siksi monet sairastavat ja on kuolleet. Koska he pitää halpana Jeesuksen. Elää niin kuin siat pellossa, vähän karkeasti sanottuna. Ja sitten kumminkin vaan osallistuu ja ajattelee, että no kyllä mä saan anteeksi, no armo riittää. Se riittää, kun synnit tunnustetaan. Silloin se riittää 100%. Mutta ei kepeästi. Ei sinne oikoteita ole. Kaitatie on aina kaitatie ja siunauksiin ei ole minkäänlaista oikotietä. Ei tässäkään kohtaa. Se on muista aterioista erotettu ateria eli pyhä. Pyhä tarkoittaa muusta erotettua, eli Jeesuksen läsnäolon ja kunnioituksen ja muistamisen ateria. Sitten mentiin sinne rukouksiin. Siinä he pysyivät. Amen. Pysytään mekin. Ole rukoileva ihminen. Ja niin sä varmasti oletkin. Tässäkin apostoleilla, näin uskon, oli esikuva Jeesus. Muistanemme Raamattua lukeneet, että joku kaunis päivä he sanoivat Jeesukselle, että Herra, opeta meitäkin rukoilemaan. Olivat he nähneet rukoilua. Fariseukset rukoili mahtipontisesti ja pitkäänkin. Ja heillä oli hienot vaatteet, paljon hienommat kuin Jeesuksella. Ja sen täytyy olla niin kuin jotenkin suureellisempaa. Mutta mistä syystä he eivät kysyneet fariseuksilta, että hei, opettakaa meitä rukoilemaan. Koska siinä ei ollut henkeä. Siinä ei ollut yhteyttä Jumalaan. Jeesuksen rukoilussa oli jotain, siinä oli se jokin. Siinä oli yhteys, siinä oli rakkaus, siinä oli mahtava luottamus. Tämä kuva saattaa hieman sitä toivon mukaan ilmentää, minusta tämä on hyvä kuva. Että siinä oli jotain erilaista. Se ei ollut rituaalista, se ei ollut traditioa, ei luettua ja opittua jotakin toistelua vaan. Se oli elävää, aitoa yhteyttä Isään. Ja sitten he sanoivat, että hei, Jeesus, opeta meitäkin. Toi näyttää hyvältä. Tota mekin halutaan. Amen. Niin mäkin haluan ja säkin varmasti. Sitä me ollaan tavoiteltu. Tämä ei tarkoita tietenkään sitä, etteikö voisi aivan hienosti toistaa samaa rukousta, samoja sanoja, vaikka Isä meidän rukousta. Me toistamme sitä, se on okei ja se on hyvä asia. Mutta ei siitä paljon hyötyä, jos se luritellaan läpi vaan kylmällä sydämellä. Kyse on aina suhteesta Jumalaan. Silloin Jumalan sanat tulee siunauksiksi ja kaikki ne lupaukset. Rituaalina ei mikään oikein toimi. Suhde, siitä on kysymys. Ja sama koskee, kun puhutaan musiikkiasioista, niin ylistyslaulugenreä. Itse olin nuorempana, melkein 10 vuotta uskoon tulon jälkeen vielä. Mä olin aika lailla virsi-ihminen ja olen vieläkin sitäkin, siis en halveksi. Ja monenlaisten hengellisten laulujen ystävä, mutta mä en oikein ylistystä ymmärtänyt. Mutta se oli vähän semmoista ihmeteatteria ja mitä ne oikein luulee olevansa. Ja en mä rupea tollain huitomaan ja kaikkia tämmöisiä. Mä olin vähän kyyninen. Ja sitten kuitenkin mulla oli jano Jumalan puoleen ja mä koin Pyhän Hengen työtä itsessäni ja niin kuin mä koin, että Jumala liikutti mua myös tähän suuntaan. Ja sitten olimme siellä jossakin isossa konferenssissa, oli varmaan karismakonferenssissa Kultakeskuksella Hämeenlinnassa 80-luvun alkuvuosina, niin mä istuin siellä näin. Sitten ylistysbändi veti ylkkää ja kaikki mun joka puolelta sivuilta edestä ja takana kaikki nousi ylös näin. Minä istun näin ja mä ajattelin, että mitä peliä tämä oikein on. Sitten mä vaan koin jotenkin sillä, että Jumala, mä kuitenkin kaipaan sua. Miksi mun pitää olla jääräpää? Onko tämäkään oikein? Sitten mä päätin, että vaikka mä tätä nyt kauheasti ymmärrä, voin ymmärtää myöhemmin, niin mä kuitenkin haluan ylistää sua, Jeesus. Ihan tälläkin tavalla. Ei se, niin kun, mä nousin seisomaan, kohotin käteni niin kuin kaikki muutkin, ja arvaa mitä tapahtuu. Minusta tuntuu, että mä työnsin käteni lämpimään veteen, sähkökenttään tai johonkin sen kaltaiseen asiaan. Mä en meinannut saada ne takaisinpäin käsiä sen jälkeen. Ajattelin, että
Jumala niin kuin sanoi multa, poika, sä oot oikealla jäljellä. Kyllä, ylistäminen on soveliasta, anna mennä. Ja mä tajusin niinä päivinä ja aikoina, että ylistys on rukousta. On eri asia laulaa Jumalalle kuin vain Jumalasta. Sen mä tajusin silloin. Ja sit mä oon rakastanut ylistystä sen jälkeen. Ja myös niitä muita todella syvällisiä vanhoja virsiä ja kaikkia. Körttivirsiä myöten, ne menee syvälle sieluja, hyvin laaja-alaisesti. Niin. Virret ynnä muut vastaavat, ne julistaa Jumalaa, ne opettaakin, niissä on myös teologiaa, mutta ylistysmusiikki on rukousta. Se on palvontaa, se on kunnioitusta erityisellä tavalla. Viimeinen dia, kohta rukoilemme. Kaikki 4 jalkaa tarvitaan. Siinä on taas sitten muutamat isot pylväät. Ne on jäänyt jäljelle, ihan hienoa, vaikka Kapernaum luhistui, tai synagoga, mikä siinä muinainen Kapernaumin synagoga oli. Ja Vanhassa testamentissa, että jos peruspylväät murretaan, mitä voi vanhurskas tehdä? Ei anneta näiden peruspylväiden koskaan luhistua ja murtua sydämistämme ja yhteydestämme. Jos alkuseurakunta olisi jättänyt yhdenkin näistä asioista pois, ja ajatellut, että tuolla nyt ei ole niin väliä, mennään seuraavaan asiaan, niin sanotaan näin, että se tuoli olisi horjunut. Kuvan kielellä tuoli. Kokonaisuus ei olisi toiminut niin kuin se sitten toimi. Ja jos toisaalta he olisivat ottaneet niiden lisäksi kaikkia muita elementtejä toimittaakseen niitä ja kaikkia vanhoja juttuja, rituaalia, traditioa ja mitä kaikkia hienoja. Mä tykkään tästä ja niin mäkin. Ja otetaan vielä toikin, niin se olisi tukkeutunut se moottori. Se olisi mennyt kone tilttiin. Ei toimi. Eli Jumala kutsuu meitä tekemään niitä asioita, joita hän tekee. Jeesus sanoi todella terävästi, ihmisen poika ei tee mitään muita asioita kuin niitä, mitä näkee isän tekevän. Hän tekee niitä, hän rajaa muut pois. Siksi hän ei väsy, eikä ole rätti loppu, vaikka tekemistä on paljon. Pyhä Henki on aina hänen kanssaan siinä. Anna minun kokea virvoitus sinun teilläsi, Daavid runoili. Sitten kun mä menen muille teille, en tunne oloni kauhean virvoittuneeksi. Nimimerkki kokemusta on. Joten vakava kysymys ja kilvoituksen aihe meille henkilökohtaisesti ja seurakuntakohtaisesti ja laajemminkin vielä. Kuinka paljon jätämme tekemättä asioita, joita Jeesus käski? Ja sen sijaan teemme asioita, mitä Jeesus ei käskenyt tehdä. No tämä on vähän tiukkaa tekstiä, mutta kyllä tätä joskus on hyvä ajatella. Rukoilen ajatella ja ajatella Jumalan armosta käsin. Hän kysyy tätä meiltä sen takia, että hän haluaa ohjaa parempaan. Koska hän on hyvä paimen ja hän rakastaa sua ihan valtavasti ja meitä yhdessä. Jokaisen valtasi pelko ja monta ihmettä ja tunnustekoa tapahtui apostolien kautta. Seurausta Jeesuksen seuraamisesta. Näiden pylväitten ja pilarien ylläpitämisestä. Evankeliumin tie on aina sama. On sanottu, että kristinusko on muuttunut 2000 vuoden aikana. Sen ilmentäminen on muuttunut, kulttuurit ovat muuttuneet, ajat ovat muuttuneet ja vaatteet ja ympäristö ja rakennukset ja kaikenlaista on muuttunut, vaikka kuinka paljon. Asian ydin ei ole muuttunut, eikä tule muuttumaan, eikä saa muuttua. Eli evankeliumin ydin. Portti on ahdas. Usko Jeesukseen. Tunnusta syntisi. Älä selittele, se ei ole kenenkään muun syy. Ei yhteiskunnan, eikä puolisosia, eikä isäsi ja äitisi ja pappasi vika. Omat synnit on omaa syytä. Tunnustan, Jeesus, anna anteeksi. Ja kiitos, että kuolit Golgatan ristillä minunkin kaikkien syntiini tähden. Mä annan ne sulle. Ja kiitos, että saan tilalle vanhurskauden. Hyväksytty leiman sielu. Tulee lepo, Pyhän Hengen läsnäolo minuun. Se on hieno vaihtokauppa. Parempaa ei ole eikä tarvita. Se on täydellinen vaihtokauppa. Ahdas portti, ihana portti. Ja sitoutuminen siihen, eli vesikaste. Ja sitten uskollisuus perusasioille, joihin sana ja Pyhä Henki ohjaavat apostolien opetukseen. Jumalan sana, aina sitä oikein kaksin käsin voi kauhoa menemään. Lukea ja kuunnella. Ja keskinäinen yhteys.
Taistele, että sulla olisi keskinäinen yhteys, että sulla on seurakuntayhteys. Älä anna minkään esteen estää sitä. Etsit ja löydät. Kiitos Jeesus. Ja leivän murto Jeesuksen muistoksi. Yhteyden ilmentäminen Jeesukseen ja sen muiston vaaliminen rakkaudessa. Ja myös keskinäinen. Se on keskinäinen ateria myös toistemme kanssa. Ja rukoukset. Rukoilemme yksin ja rukoilemme yhdessä. Tämä perusta, nelijalkainen jakkara, mahdollistaa seurakunnan terveen kasvun ja kyvyn täyttää lähetyskäskyä Jeesuksen ristintyön ja ylösnousemuksen kunniaksi ja hänen valtakuntansa tulemiseksi. Aamen. Aamen. Rukoillaan. Jeesus, kiitos, että näin on. Iloitsemme sun sanasta, se on tosi elävää ja hyvää. Nautimme siitä ja se tekee meidät viisaiksi ja antaa meille hyvyyttä ja rauhaa ja puhdistaakin sydämiämme, kun ajattelemme ja ojentaudumme sen mukaan. Kiitämme uskon ystävistä. Meillä on aivan mahtavaa, että on olemassa seurakunta ja seurakuntia ja meillä on kirkkokuntakin ja on laaja-alainen maailmanlaajuinen uskovien verkosto. Hyvin moninainen, mutta Jeesus Kristus yhdistää. Kiitos Jeesus siitä, että saamme kuulua uskon kautta tähän mahtavaan joukkoon, joka tunnetaan taivaassa, joka on Pyhän Hengen sinetöimä ja merkitsemä, josta Herra tuntee omansa ja saamme elää ikuisesti. Sitä ennen täällä meidän elämä on vähän repaleista ja vastuksia on ja ikävyyksiä tulee ja muuta, mutta emme ole ikinä yksin niiden keskellä. Meillä on sinut, Herra, ja meillä on toisemme. Tahdomme ja saamme pitää huolta toisistamme silloin, kun on semmoinen tilanne, ja olla vastuullisia omissa asioissamme. Kiitos Jeesus. Siunaamme vielä ihan tässä läsnä olevia toinen toisiamme ja läheisiämme ja perheitä, ja myös siellä videota katsovien kohdalla, niin Herra, siunatkoon sinun elämääsi ja perhettäsi ja läheisiäsi. Ennen kaikkea, että syttyy elävä usko kaikille sydämiin ja Jeesuksen opetuslapseus, ja se merkitsee ikuista elämää. Kiitos siitä Jeesus nimessäsi.